Niin, sekä kommentoi ekana jotain, niin saa miken. Okei, okay. Jiri, moi. No niin, sä saat mike. Voi vitu, Jiri, haista paskaa! Et voi viedä mun poikaystävää! Ah. Joo, Mikke, sä voit tehdä sen. Mikke, käy hakee Mikke Spritein ja sit syö banaani. Ah, niin se. Onks hurri testannu? Se on joku puolikkaan banaania ja jot Spritein sitten jonkun verran, niin siitä tulee semmoinen refleksi, että sä auksennat. Vois tesma. Joo, kestääkö testa? Höpö löpö. No testaa! Musta testa, kun voi ala päällä. No, lähetät videoa sille. Ei joo. Ei tästä mitään. Ei johtunutkään tosta, mua vaan oksetti. Ui vittu, nää amputaa tempesti mua tuolla pippelinen. Eikö ei pitää, siis. Sä mä toivon, että mä olin vitsi. Hyvä, että ei ole. Hyvä, että kossoista rimot vitsi. Niin joo. hyvä, että täällä ei oo kattoja, eiköhän. Eikö ei Fortnite. Ja stunattiin vedestä ihan varmaan tulee jäbä. Jep. Vittu! Rakemontakin. Jep. LeBron James asked me, do you wanna spark siis, Harry? Vittu! Millä tuurilla, kun mä otan kilven, niin mä vastaan tulee toinen ja kilvellä. Ui sootolat, se on neljä! Voi jumalauta, mä flippaan! Okei, Antti. Syytä vaan äities. Tää on huono peli, kun toi mun vastustaja on parempi kuin minä. Omat tommoset. Oikeesti! Vittu tää mitsi tää vittu istus! Seläs tulee. Mä istuin tähän vittu sillä alla. Postin tuo, postin tuo, postin tuo, entä jokaisen luo, vähän rytättynä. Vittu tää mitsi, mä raiskaan sen kohtaa! Vaikka olisi... Satana Naruto Ting Ching Chong, pistä rasengani se perseeseen! Endo, miten menee? Vähän vituutta. Tää vittu mä oikeesti, mä menen tän Mitchin luo ja mä pistän tän satana skopeenikämpi vittu pilloperi se aseessa vittu. En tappanu uusia sanoja. There is no gays in sain tapoon. Okei, okay, sit mun selkään! Mä vois vaikka vittu kuollakin, kun mä ammun näin on miettinyt. Meem! Turpa game tuon kohta. Et heti, jää, turpa game. Iron Sighti venä... No. Mikä... missä aseessa? Paladins. No kyllä se silleen ihan jees, mutta se on ihan sakille vaikea. Mun mielestä ampu kauas. Lähitaistelussa se on hyvä. On se muutenkin hyvä. Pienihän nää on mapinkki. Niin. Pieni on munakin, niin mikäs siinä? Oikeesti on valkoinen mies, mä en osu siihen millään. No, oot sä joku rasisti, että sä et osu valkoisin, et musti ei aina osu. No. Miks 05 ikäiset heruttaa niitten tisseillä Instagramissa? Eikö sä just tykkäs siitä? En oo sille liian vanha. Koska niillä ei ole tissejä. Pabbo will kill you with the dildo. I'm rude, rabadidabadidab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 
Vetsä tän koko matsi. No niin, Mikki, vää koko matsi. No niin, älä lopeta. Mä vaan pelataan tässä ja sit saa. Blood ja Fatty Bad. Mitkä rauhoituu? Se ei saa lopettaa. Blood ja Fatty Bad. Se saa lopettaa, sit se vetää Bloodthirsty. I'm fittu, sä oot kyllä homo. Ei se kuulu siihen biisiin. Se on silleen yhtä kiva. Sitten se vaan jatkuu. There is no profit on defeat. No en mä tätä rahan takia tee. Sano toi mies. Mä teen. But you do. YouTubea rahan takia. Okei, okei, mä haluun tässä pat... Mä haluun saada tässä patin tänään. Me vaihdetaan lobbyytä jälkeen. Vittu, vaihdetaanko lobbyä tämän matsin jälkeen? Mä mulla menee tunteisiin koko hyvin. Me vaihdetaanko lobbyä tämän matsin jälkeen? Hyvä, että tää koivun kaarat kyllä. Mut vähän paremmin tykkää tosta tammen kaarat. Mä en tiedä se juttu. Siinä voi tulla kerran näitä tammen terveä. Eikö hei sieltä tuu tammen terveä? Mä en nyt tulee tammen terveä. Hyvä. Tästä kaarasta. Hyvin säkin. No. Mulle tuli... Onko sä kaksi ihan varmat saatu biisi?
En oo lukiossa onneksi enää, sen takia mä lähdin. Mä pärjännyt biologiassa. Mulle tuli vaan mieleen, että saa yksi STP nalle puhuista. Nasu on jotain erikoista mukanaan. Ei Jungleen. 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 Viidakon ykä. Viidakon ykä. Viidakon ykä. Ei oikees, ei Junglea, ei. Viidakon ykä. Viidakon ykä. Kossu, älä viitti. Kumpi tulee? Näköjään. Et sä oikeesti jotain haluu, mä näin vitu Junglea. Jää! Oi vittu! Jää! Jungle! Että ne oikeesti! Mulla MPB on yksi mappi. Mä pystyn, mulla huomenna harkat. Miten menee? Harkat, mitä sä harrastat? Futista. Omojen lajista sun. Vittu ileks sä, hä? Kyllä. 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 Lempi juttu on, kun mä flashaan enemmän sitten tappaut ennen kuin mä flashaan. Onko? Pitäisikö tehdä sit useammin sit? Ei vittu kikataanko Mikke mä ajaks kuunnella enää? Mikke sarkasmi on niinku koko ajan päällä. Se ei, Mikke koet olla päivä ilman sarkasmi. Kaapistaakin ne tuhkaat syö. Ja tuhkakuppiin jättää kuivamoon. Tuhkakuppiin jättää lapsen jäännökset. Kuoleko vituinen äänesana? I'm gonna say the N-word, the racist. Mäinkö sä, kun mä sensoroin vaan? Voi V-sana, N-sana! Sä voit sanoa vaikka nimiä. Oh, get Rick. Oh, hi Mark. Mä sain just ton mun vitun kilven, ootko sä tosissas? Mä sekä ne raiskaan noin kaikki vittu yks kerralla. Yes. Tää oli ihan hyvä. Meikä vaan aimbottaa täällä. Munkki, tripla munkki, tuleeko? Tuleeko tripla munkkia? Joo, joo, sieltä tripla munkki. Aa, ei tullakaan. Oo. Joo, miks niinku? Oli tää hieno esiin, mitä? Jee. Hirveen vihaus. Yhtä homoja näette viimeen kuin äskenenkin tiimi. Monta kertaa te ootte sanonut homo-sanan tässä, kun mulla... Vittu mikä ho... Vaippu vaikka heterosanaan vaikka. Vittu tykkäät varmaan vaginassa, ha? Ha? Mikki, mulla on 3 striikkiä. Senkin musta orja. Mä sinne pellalle paimamaan näitä vitun kukkasia, niinku... ha? Sulla äiti on varmaan ylpeä susta, kun sä istut siinä auton takana. Noniin. Voi jumalautta, mä oikeesti kohta tippu N-sanoja niin saatanasti. Oikeesti nää vitun koiret, vittu mä flippaan oikeesti. Ja peto on irti. Mikä vitun matsi loppui tää loppuessa? Mikä matsi loppui? Siis 11 objektiiveja, ottakaa mallia vitun nyypät. Mä ammusin jalkoihin, mä olin silleen bro, miks sä et kuole kun mä ammusin jalkoihin? Sit se oli vaan silleen bro, mä asun Afrikas. Mä sain Vilma-viestin, noniin. Salibandy-turnauksen toimitsijoja. Moi! Viikkarilla järjestetään ensi viikon torstaina 17.1.2019 Äänekosken. Mikä? Viheralueiden alakoulujen suluissa 5-pisteen ja 6-pisteen luokkien on salibandy-turnaus. 9-13 piste. Turnaukseen tarvittaisiin 3 tuomaria ja 3 toimitsijaa. Mä tavoitan tuomari, eikä mailalla saa lyödä päähän. Joo. Sä saat auttaa tappelu, sä saat hyökkää vaihtoehtoa. Sä saat ottaa pallo käteen ja viedä sen maaliin. Joo, Obama. Slums. Mä haluan. Vittu. No sitäkö? No eikä, että salibändi pelissä sitä ei saa. Mikä onks se tyttöjen turnus? 3-4-luokkalaisen, kun se oli. Mikkei kamo. Se oli kyllä 5-6, mutta... Sama asia. Hei, mä olen pappi vasta. Sama asia. Ei vittu, kun tulee aina ku homo. Miks sä tiedät, se on homo? Entä se on hetero? Homo. Ei se oo. Tässä on transeksuaali. Eksuaali. Vitu homo on hiljaa. Miten yks mun frendi kysyy yhtä mun luokkalaista. Ja no, että haluatko se olla sen kanssa silleen? Me pelaa niin, Fortti, jumalauta. En mee. Kerro nyt uudestaan.
Älä keskeytä, miksi keskeytät Endoa vaan jollain forttikommentilla niinku? Vitu homo. Tää on niinku normaali kiepa. Syytä sitä onni Unkuria. Vitu onni Unkuria hiljaa, kun mä puhun tämän herran. Mun frendi kysyi mun luokkalla saa 3 kuukautta sitten, että haluuks tulla ulos niinku tälleen. Ja se viesti meni näin. Moi alaks. Ja sit se vastasi sitä, häh? Ja sit se vastasi, että moi alaks, kun oltais hyvä pari mun mielestä, koska oot kaunis ja hyvän muotoinen. Siis, mä en edes kuseta. Yks mun frendi lähettyy. Minkä on lavi, sen on lavi. Minkä muotoinen? Mitä? Päärinä. Oliks se 3? Se on sellanen hyvä vuoto. Se on, mut tulee meille Geometry Dash. Tee sana! Mitä? Tuolla on oikeesti vittu. Aa jaa! Fuck me in the ass, daddy. Fuck me! Fuck me! Mikke, mä voin lähettää MP4-tiedoston tästä streamista, jos haluat, jos tulee tylsä ajaksi. Kannattaa mennä Twitchi on. Siis vittu, sulla on pieni muna! Onko sä kattellut paljonkin? Mutta tää on niinku... Saatana 3-senttimetrinen sinnittitaukka siellä saatana housussa, meni vittu. Mikä oli? Miks me pelataan tätä muotoa? Mennään vaan takas TDM. Koska tää on hyvä muoto. Joo, 4 jää siitä, yks kilpi vittu ensimmäisenä. Joo, ammu itsesi jalkaan vittu saunan takana. Kidu siellä 3 tuntia ennen kuin sun äitis löytää sitä raiskaushomo. Mä pitää tehdä stream highlight sitä sitten saakeli streamista. Vittu, oi, mä en tiedä mitä mä sanon enää, mä oon vaan vituttaa. Endo, kerro numero vaan chatille, korvat on auki. Dumbo kysyy. 112, soittakaa mulle. Call me baby. Katsokaa joku soittaa. Moi, onks tää Endo? Jätä kommentti, jos et ole hetero. Onks jotain homoja vasta? No näkee, kun sun oh, ne vie toinen. Kaikki miehet. Työpaikasta. Mut siis ei homoissa ole sinänsä mitään vaan. Mitkäs tälleen, että yksi. Tai hei, metkää tälleen. Yksi. Ne vie äijä pois niinku pelistä. Elikkä niinku meille jää niinku isommat chanssit muijiin. Toinen. Ne jättää meille muijia. Ja 3. Niissä on hyvä haukkumasana. Niin joo. Eikä niitä mitään muut kuin hyöty. That's good to go. Eipä oikeesti. Moi! Juu! Oikeesti. Kuka lyö jotain? Mitä sä jotain puhelin tosiaan? Endo, mitä sä lyö? Vittu poho. En mitään siis, en mitään. Voitko laittaa mulle sen jälkeen, kun olet unohtanut salasanaa mut pitkään aikaa ja se oli ihan kiva, kun se oli sekarotune ja se on sekarotune, niin se on ihan... Voisitko te sinne vaikka mennä takaisin kouluun tai jonkin sairaala? Sairaala? Lol. Kuka nyt semmosissa käy? Sairaalahan nuubel. Voisi oikein sydänkohtauksen, mutta mä olin siellä sairaalahan nuubel. Mui jalka on murtunut tossa, hyvin se roikkuu mukana. Et missään toi. Mui on raskaana, mutta sairaalahan nuubel. Vai se kotisynnytyksen synnytyksenkin tehdä. Se vaan vittu... Lapsi kuolee, ei voi mitään, ei voi mitään. Vittu sairaalahan nuubel. Meidän sairaalahan mennys on nuubel. Ambulanssikuski on silleen, sairaalaan nuubel. Mä sinne mennä. Lähde vaikin pitkin baari. Sairaalaan nuubel menee jokin. Mun viimeiset sanat. Viimeisen kerran päin. Viimeiset sanat sairaalaan nuubel. Mitä siinä vaan lukee, jos se... Muistomerkin, se vittu haudas, sairaala oli nuubel. Sen takia mä kuolin. Enemi has holy fucking lupteri. Ei luta sun puoli lupteriin. Oikeesti mulla on 3 tapo striikki, mut ei tuu tulee joku jonni silleen jee. Ai vittu. Yskäsin ja nyt sattuu kylkeen, kun mä on saapessa. Sairaalan nuubel. Sairaalan. No, vähän sattuu tähän rintaan. Mä murrattiin viis kertaa, mut sairaalan nuubel. Joo. Mutta mä nyt lopetan tän pelaamisen ja meen jotain tekemään, varmaan katsomaan. Meet syömään kanhahampurilaista ja omenemme huu. Joo, syömään omenemme huu. Joo, mä menen. Noniin.